Enkä mua kiinnosta tuolla niin kuin opehuoneessa huudella, että mä oon taiteilija. Hei! Taiteilija tulee! Hello ja tervetuloa kuuntelemaan Melkein Ope-podcastia, ohjelmaa, jossa opetusalan nykyiset ja entiset ammattilaiset keskustelee opetusalan ongelmista sekä siitä, mitä niille ongelmille pitäisi tehdä. Tai se on ainakin tämän ohjelman iskulause. Mun ultimaattinen tavoite tämän ohjelman kanssa on ylipäänsä normalisoida sitä, että me opettajat uskallettaisiin omalla äänellä puhua näistä ongelmista. Tietenkin vaitiolovelvollisuuden tai salassapitovelvollisuuden puitteissa. Mä haluan omalta osaltani madaltaa kynnystä julkiseen keskusteluun näistä asioista ja ehkä myös pikkasen rikkoa sitä illuusiota, että opettajat on myös vapaa-ajallaan samanlaisia kuin työajallaan. Joskus tätä tavoitetta voi kuitenkin edistää myös keskustelemalla jostain ihan muusta. Mun tämänkertainen vieras on mun entinen kollega ja sarjakuvataiteilija Lauri Ahtinen. Kun mä aloin hahmottelemaan tätä sarjaa, mä tiesin, että mä haluan ehdottomasti haastatella Lauria, koska Lauri on aivan huipputyyppi ja meillä on niin paljon yhteistä tarttumapintaa. Me ollaan molemmat valmistuttu samalta opintolinjalta Oulun yliopistosta. Lauri on aloittanut työt mun entisessä koulussa vuosi sen jälkeen, kun mä oon lähtenyt sieltä lukioon. Ja me molemmat tehdään myös taidetta sivutoimena. Sillä erotuksella, että Lauri on saanut siitä jopa rahaa ja 2 Finlandia-ehdokkuutta. Siihen on mullakin vielä matkaa. Tää jakso on jaettu 2 osaan. Jakson ekalla puoliskolla me puhutaan Laurin kanssa enemmän opetustyöstä, kun jälkimmäinen puolisko on pyhitetty enemmän taiteesta puhumiseen. Mutta se jälkimmäinenkin puoli on mun mielestä relevantti. Jos tässä jaksossa on joku punainen lanka, niin se on ehdottomasti se, kuinka itse varmasti Lauri on oma, hauska persoonansa, joka ei liikaa varo sanojaan. Kuten tästä jaksosta kohta kuulee, niin mulla ainakin oli todella hauskaa sitä tehdessä ja mä toivon, että sulla on kans. Olkoon tää jakso muistutus kaikille siitä, että opettajuus on työ ja rooli. Kun me työskennellään lasten ja nuorten kanssa, me ollaan roolissa. Vapaa-ajalla me opettajatkin voidaan olla ihan jotain muuta. Ja ai niin, tääkin haastattelu on tehty mun kotona, mun työhuoneessa. Tuossa jakson ensimmäisen puoliskon lopulla voi kuulla mun rakkaan naavakoiran vahtihaukkua. Mä oon aika varma, että se kuuli meidän naapurin koiran, että se taitaa olla pikkasen ihastunut siihen. Jakson loppupuolella alkaa taas armoton vesisade, mutta ei anneta senkään häiritä. Ei mulla ole vieläkään mitään virkaa. Eikä? Ei, meikä ollut 17 vuotta vaan toistaiseksi voimassa olevalla työsopimuksella. Niin, mutta sulla... on mulla toistaiseksi voimassa oleva sopimus. Se on ei siihen ei ole vaan perustettu virkaa. Joo. Mutta joo. Onpa jännä. Mutta tavallaan niin kuin just kun sanoit tuosta, että ei olisi paukkuja, niin vittu, että ei olisi kyllä mitään vitun paukkuja jossakin. No toki ehkä nyt ton työkokemuksen kautta jep. Mutta niin kuin pitäisi sössöttää jotakin pedagogiikkajuttua, niin ei mitään hittoa. Niin kuin missä? No jossakin työhaastattelussa. Niin. Tai jossain niin kuin pitäisi, ei hittoa. Kävitkö sä koskaan läpi sitä ruljanssia, että on 100 hakijaa? Ei, kun mä olin ainut hakija ja se otti vaan mut, eikä sitä ole sen jälkeen ketään muuta haastateltu siihen. Vittu mikä muu. Aivan hirviä flaksi. Mä sattuin täysin olemaan kunnon vitun nepo baby. Sattuin vaan mennä tädin miehelle. Mennäänpä oikein lunkipaikka opetusvirastolle tekee itsenäinen syventävä päättöharjoittelu. Ja sitten vaan tulee hänelle ilmoitusta, uusi ryhmä. Haluatko mennä? Jep, no voinkaan mä vaikka mennä. Että siinä sattui vaan niin uskomaton flaksi, että meikä pääsi siihen vaan. Ei siinä sen kummempaa. No sulla on ollut tänään ensimmäinen työpäivä oppilaiden kanssa. Niin oli joo. Miltä tuntuu? No en tiedä. Siis mullahan on nyt ihan super chilli ryhmä. Niin kuin, vähän tänäänkin niin kuin huomasi 75 minuuttia oli silleen, kukaan ei sanonut mitään. Meikä vaan puhuu koko ajan. Laitoin ne aina hommia ja sitten alkoi tekemään mitä mä käskin. Ja sitten silleen, että onko tää ei ole nyt ihan ok. Kerro mulle, että mikä se sun niin kuin virallinen työkuva on? Koska sä yritit sitä selittää mulle keväällä, kun mä kysyin, ja mä en vieläkään oikein ymmärtänyt sitä. No siis yläkoulun valmistavan opetuksen tuntiopettaja on mun virkanimi, eikä taitaa olla. Joo, mutta mitä sä niin kuin käytännössä teet? No mähän niin kuin opetan, montakohan prossaa olisi
60% ehkä suomen kielen opetusta. Ja sitten kaikki biologiat, maantiedot, historiat, yhteiskuntaopit ja muut tämmöiset oppiaineet, mitä siinä tulee, niin niiden kautta niin kuin opetellaan sitten suomea kuitenkin. Että sekin on käytännössä suomen oppimista. Matematiikkaa aika paljon, koska tykkään itse siitä. Sitä on kiva opettaa, se on aika helppo, kaikki ymmärtää numerot. Eli sä kuitenkin itse opetat? Joo, opetan itse. Omaa ryhmää, ne ei kierrä niin kuin tuolla? Ei kierrä, paitsi liikunta. Liikunnassahan me ollaan tehty semmoinen ratkaisu liikunnassa ja tuossa käsitöissä, että mä oon, niin kuin mun koko ryhmä upotetaan johonkin pienehköön yleisopetuksen ryhmään. Ja mä oon siinä mukana. Ja mullahan myös ohjaaja koko ajan luokassa. No, liikunnan ryhmään yleensä ohjaaja sitten tekee jotain muuta. Silloin jotain, se menee vaikka 7-luokan fykeetunnille tai jotain, koska siellä on jotain muita S2, jotka tarvii jeesiä. Ja sitten mä menen sinne liikunnan opettajan kanssa ja sitten me tehdään se homma siinä, pyöritellään liikunnan opettaja, mä oon siinä semmoinen niin kuin kakkosopettaja kautta vähän niin kuin ohjaaja tyyppinen hahmo. Ja mä niin kuin tavallaan kielituki henkilönä siinä. Sama homma teknisissä käsitöissä. Ja ohjaaja käsitöissä me jaetaan puolet ja puolet se mun ryhmä. Puolet menee pehmeisiin ja puolet koviin. Ja mä oon siellä kovalla puolella ja ohjaaja on kovissa aineissa ja ohjaaja on pehmeissä. Ja sitten siinä niinku heilutaan ja mä niinku, tavallaan se on jo sillain sekin, niin sitä on tullut niin tuttua hommaa, kun 17 vuotta vääntänyt 7-luokan kovaa kässää ja 17 vuotta vääntänyt 7- ja 8-luokan liikkaa, niin tavallaan tietää ne kaikkia. Mä just maanantaina haastattelin erästä toista vierasta ja siinä haastattelussa puhuttiin esimerkiksi resurssipulasta S2-opetuksessa. Näetkö sä tämmöistä siellä yläkoulun? No ehkä se pula on niinku ryhmäkoko ongelma, että yleisopetuksen ryhmät on jo aika täysiä. Joo. Niin on hankalaa löytää. Nytkin me ollaan väännetty aikamoista settiä siinä rehtorin kanssa, että me saadaan kaikki mun oppilaat niin kuin mahtumaan niihin ryhmiin mahdollisimman hyvin. Koska sitten varsinkin tuossa yläkoulun valosysteemissä on se, että kun yleensä kun ne tulee mulle, jotkuhan voi olla 9-luokkalaisen ikäisiä. No se on selvä setti. 9-luokkalaisen ikäiset, ne siirtyy sinä vuonna, kun ne täyttää 17, ne lähtee sitten aikuisten perusopetuksen puolelle. Ja se on niin kuin helppo setti. Se on niinku, koska siellä ei välttämättä tarvitse edes taito- ja taideaineista täysiä suorituksia, mutta iso osa integroituu 8-luokalle, jolloin pitää olla niinku 7-luokan taito- ja taideaineet niinku paketissa. Joo. Niin siinä on pikku paine, että me saa sen valoluokka vuoden kautta 1,5 kautta jossain ääritapauksissa, jos ei meinaa kieli alkaa taittumaan, niin jopa 2 vuotta on siinä. Kunhan me siinä ajassa saadaan se tavallaan se 7-luokan tai arvosana jotenkin. Joo. Väännettyä, että siinä on semmoinen pikku paine vaan, että ja varsinkin nyt meillä on niin täydet ryhmät muutenkin, niin se on ehkä se ongelma. Itse siinä mun luokkahuonetyöskentelyssä, jossa minä ja ohjaaja ollaan 10 oppilaan kanssa, niin eihän siinä ole mitään hätää. Sehän on niin kuin hyvä paketti. Ja, mutta sä oot nähnyt, niin kuin sä sanoit, että 17 vuotta. Onko se resurssipula muuttanut muotoa siinä 17 vuoden aikana? Tai onko tämä, mistä sä äsken sanoit, jotenkin uusi ilmiö? Niin. Se... No en oikeastaan tiedä. Kyllä mä näen sen, että jotkut voi olla vähän kireänä joidenkin asioiden kanssa. Mä ehkä itse, kun yläkoululla on ollut töissä, kuitenkin enemmän näkee sitä yläkouluarkea. Niin siellä ehkä semmoista tiettyä painetta, just kun meilläkin on erkkapienryhmiä ja monenmoista niin kuin mä itse asiassa edes ole ihan varma, siellä on niin monta eri tasosta erityisryhmää ja sitten siellä on vielä valmistava opetus ja aika paljon S2-opiskelijoita myöskin. Joo. Niin siinä mä näen semmoista pientä hikikarpaloa alkaa nousemaan, kun sieltä alkaa porukkaa tulemaan jo niihin muutenkin aika täysiin ryhmiin. Mutta mulla siihenkään oikein mitään niin kuin ei se ratkaisua silleen tavallaan, mutta kyllä mä niinku tiedostan, että semmoinen ongelma on, mutta mä en ehkä itse vaan näe sitä. Ja sitten se ei ole ehkä niin kiinnostava aihe, että siitä tavallaan tulisi juteltua silleen huvikseen vaan kollegoiden kanssa. Kyllä se aina välillä nousee esille. Mutta se on semmoinen asia, minkä kaikki tiedostaa, niin, ei sitä tarvitse. Niin. Joudutko sä varjelemaan kumpaakaan roolia? Mä ajattelen nyt sitä opettajan roolia ja taiteilijan roolia. Pitääkö niitä pitää erillään? No joo, kyllä mä itse asiassa silleen ajattelen, että no mä jonkun verran kiertänyt, meillä Oulun kirjailijaseuraan kuulun ja meillä on ollut semmoinen hanke jo tässä pitkään, että
meillä on muutama paikallinen tekijä, jotka kulkee eri Pohjois-Pohjanmaan kouluja kierretään ja käydään pitämässä semmoisia niin kuin työpajoja. Meillä on runoilija, pitää runoa työpajaa, sitten meillä on lastenkirjailija, nuorten kirjailija, sitten meillä on toinenkin sarjakuvataiteilija Ilpo Koskela, joka käy tekemässä näitä samoja hommia. Että kyllä mä tavallaan siinä ne menee vähän sekaisin. Ja siellä kun mä oon siellä luokkahuoneessa, niin myöskin välillä vähän silleen, että no mä menen tänne nyt enemmänkin taiteilijana ja tietenkin mä, niin koska se on työpaja, niin mulle maksetaan sitä, että mä myöskin ohjaan ja tällä lailla. Mutta että kyllä mä oon esimerkiksi tässä päivätyössä niin aika nihkeästi sitten, ei mua kiinnosta joku kuva tai kuviksen opettajan posti hirveästi kuitenkaan. Että ne tulee vähän eri lokerosta se, ja kun eihän se taide, mitä mä teen, tai se sarjakuvataide, mitä mä teen, niin se on kuitenkin aikuisille suunnattua, ja siellä on niin kuin seksiä ja kiroilua, ja se on aika rosoista myöskin tietyllä tavalla, että ei mua silleen haittaa, että jotkut oppilaat tietää siitä. Joo. Ehkä enemmän kuin alitajuisesti, mutta en kuitenkaan hirvittävän tajuisesti sitä niin kuin pidän niitä vähän erillään, koska ne on kuitenkin eri töitä tavallaan. Joo. Eikä mua kiinnosta tuolla niin kuin opehuoneessa huudella, että mä oon taiteilija. Hei! Taiteilija tulee! Koska todellakin siis mikään ei ole niin vitun rasittavaa kuin joku, just niin kuin sä sanoit, että just joku teatteri-ihminen, joka toitottaa jossakin olevansa taiteilija tai joku. Silloin kun mä olin VSOille tein niitä strippikokoelmia ja mä olin menossa Helsingin kirjamessuille esiintyä, niin sitten meillä oli semmoinen niin kuin joku hotelli siinä Pasilan messukeskuksen vieressä, johon meitä majoitettiin, niin mua ennen oli semmoinen nimeltä mainitsematon kirjailija, joka meni siihen ja siltä pyydettiin niin kuin luottokorttia, että luottokortin numeron piti näyttää siinä, kun menee hotellihuoneeseen, koska se niin kuin kustantamo maksoi sen. Kyllä. Että jos niin kuin vaikka käyttää jotain minibaaria tai jotain muuta, niin se tavallaan niin kuin lähtee sitten siitä. Niin sitten se alkoi silleen, että et sä tiedä kuka mä oon kirjailija. Sanooko sana VSOY sulle mitään? Se on Suomen suurin kustantamo. Et sä luota VSOY. Ja se niinku riitautti sen homman ja se niinku lähti pois sitä jonosta. Ja meikä meni siihen sitten, se että joo VSOY, jep. Sitten se, joo ja tossa on tuo mun luottokortti. Se on vaan niin vitun urpoa. Se oli vaan silleen, että ei ainakaan tuota. Joo. Vaikka totta kai kyllä mullekin tulee niitä hetkiä, että mä niinku, siis kyllä meillä kaikilla varmaan on joku tunnustetuksi tulemisen tarve tai nähdyksi tulemisen tarve, on sitten taidealalla tai millä muulla vaan. Ja kyllä mä haluan saada kredittiä siitä mun tekemisistä, mutta ehkä nuorempana oli vähän niin kuin, en ole ehkä ikinä ollut hirveä kusipää, mutta kuitenkin nuorempana oli tarve kuitenkin vähän silleen sivulauseessa ehkä mainita siitä ja saada jotakin niin kuin ihailua tai jotakin semmoista, joka on toki nyt tuntuu 12-vuotiaana. Niin, joo, mutta nyt se tuntuu vähän älyttömältä silleen, että miksi kenenkään pitäisi arvostaa mua siksi, että mä teen jotain sarjakuvia. Niin. Että tavallaan se, tai kuvataidetta. Ja sitten monesti, kun jos siitä tulee mainituksi, niin sitten, että se on varmasti jännittävää. Niin sitten silleen, no munkin mielestä joku koodaaminen on tosi jännittävää, koska mä en ymmärrä sitä mitään. Joo. Ehkä mä niin kuin tiedostan sen, kuinka vastenmielistä se on, kun tuo itseään liikaa esille ja mä yritän niin kuin sitä välttää. Vaikka aina välillä on niitä tunteita täällä, että huomaispa joku mut. Tietyllä tavalla. Lauri, mä huomaan. Niin, joo. Niin, nyt sä näet mut. Mä näen siinä. Kyllä. Kun sä kävelet huoneeseen, niin mulla tulee aina sun kohdalla semmoinen olo, että sussa on jotain semmoista vilpitöntä rohkeutta siinä sun ulosannissa. Okei. Katsotaan, että mitä sä oot mieltä, että saako tätä laittaa sitten tuohon jaksoon, mutta Jep. Mä muistan sen ensimmäisen kerran, kun mä huomasin sut. Okei. Joo, niin, kiitos. Olisiko ollut ensimmäinen tai toinen viikko, koulukuvausviikko, ja sitten oli henkilökunnan niin kuin yhteiskuva siellä koulusalissa. Yhtenäiskoulu, kuinka iso henkilökunta se on? 80 varmaan. Niin, penkit notkuu siellä. Joo. Ja sitten mä en muista, että olisiko se ollut tai joku tämmöinen, joka seisoi mun vieressä siellä penkillä ja murresi jonkun vitsin, että täällä on aasta seisokko, niin hemmetin leveät hartiat. Ja sit sut oli istuttu sinne eturiviin alas istumaan. Sä käännyt ympäri ja sanoit, että koitapa
istut täällä tämän leveän kyrvän kanssa tai jotenkin. Ja siis mä nauroin sisällä. Joo. Niin kuin se lämmitti mua tosi paljon. Ja sitten mä ajattelin, että no tää on terve työyhteisö, jos täällä voi tollaisen vitsin murjasta, koska ei kaikkialla voi. Niin, joo. Ja kyllähän tommonen niinku just ironiakin on aika hankalaa, koska ainahan joku voi tuosta suuttua. Mutta sitten tavallaan meillä on jo niin pitkään, me ollaan marinoitu tommosessa jutuissa ja myöskin se, että kaikki tietää, että mulla ei oikeasti iso... Koska sä joka kevät esittelit sitä jossain juhlissa. Ja tavallaan se, että kaikki tietää, että jos joku sanoo tommosen jutun, niin sillähän tavallaan niin kuin, siinähän nauretaan itselle ja siinä tavallaan siinä lyödään jostakin niin kuin alhaalta päin ylöspäin. Niin ja siis tavallaan, koska on jo niin kuin litistänyt itsensä niin hito hupiukoksi. Ja kyllä mulla on myöskin ihan pienestä lapsesta asti ollut luokassakin ja kavereiden kanssa semmoinen, niin kuin, ei ehkä pellen, mutta semmoinen niin kuin kevyt hupiukon rooli tietyllä tavalla. Joo. Ja ehkä se ei ole edes rooli. Mä oon aika ulospäin suuntaantunut ja aika puhelias, ja mä niin kuin just kun on ollut niin kuin kumppaneita ja ystäviä eri aikoina, niin monethan on silleen, niin kuin, että tarvii semmoista niin kuin omaa aikaa ja latautuu yksin jossakin, niin mä lataudun ihan täysin vaan ihmisporukoissa. Mä en tarvi omaa tilaa. Enkä mä tarvi oikeastaan omaa aikaakaan muuta kuin niille asioille, mitä mä rakastan. Mä en tarvi semmoista, että pitäisi olla hiljainen huone, jossa mä niinku saan rauhassa tehdä jotakin, vaan mä teen asioita siinä asioiden lomassa ja mä oikeastaan lataudun ja rentoudun siinä, kun mä saan tehdä vaan asioita, joista mä tykkään ja höpötellä ihmisille ja semmoista. Että ehkä tuo siksikin niinku on niinku jaksanut tehdä noita hommia silleen päällekkäin, koska ne ei sillä lailla ole tuntunut silleen kuormittavilta ikinä. Esimerkiksi opetustyö ei ole ikinä tuntunut musta erityisen kuormittavalta, enkä mä oon myöskään tehnyt sitä sillä tavalla niin kuin semmoisella koko sydämellä, että se on mulle vähän semmoinen leipätyö. Ja mä ajattelin, että mä teen sen ihan hyvin. Mä sanon just kaikissa kehityskeskusteluissa ja muissakin sille, että en tarvi mitään TV- ja TSA-lisiä, palkanlisäystä, erityistehtäviä, että mä teen tää silleen 8-tasolla. Mutta sehän on tavallaan ihan fiksua. Toinen asia, mistä mä oon tällä viikolla puhunut paljon, on uupuminen. Niin, kyllä. Niin tossahan nimenomaan säästetään. Niin onkin joo, koska jos näin niin kuin ihan hulluna annat itsestäsi koko ajan ja teet ihan sikana kaikkea valmistelua ja että tuntien pitäisi olla jotain spektaakkeleita, niin sehän on niin kuin väistämätön se uupuminen. Ja ei niin kuin haluaisi ikinä sanoa jollekin silleen, joo mä näin ton. Että kukaan ei voi jaksaa tehdä tuommoista loputtomia. Että sekin on niin kuin myös persoonakysymys, niin kuin mistä tässä tavallaan lähettiinkin tähän, että ei mua ärsytä kovin monet asiat. Oletko sä koskaan saanut korville siitä, että sä oot sanonut jonkun vitsin, koska mä oon. Joo. Mä en ole sanonut korvilleni, joo. Mutta mulla on tullut hirveän paha mieli siitä, että mä oon vahingossa loukannut jotakin tai sanonut jollekin niin pahasti. Että... Joo. Onko sulle tullut siitä siis niin kuin sanoa, onko sä vaan huomannut sen vai onko joku muu tullut niin kuin sanomaan siitä sitten vai? Henkilö itse on tullut sanomaan just, siitä. Joo. Mä oon tavallaan joskus niin kuin nuorempana, just kun mä tulin tohon samaiseen työporukkaan ja niin oli just sitä, että halus vähän niin kuin kokeilla vähän kepillä, että minkälaista voi heittää tähän väliin. Niin sitten siinä ehkä sitten tuli jotakin ylilyöntejäkin ehkä ja tavallaan yritti niin kuin jotenkin lyödä vitsiksi joitakin asioita, joita ei välttämättä edes tarvinnutkaan ehkä lyödä vitsiksi. Niin kyllä mä oon niin kuin huomannut se ja sitten mun vaan kollega sanoi silleen, ehkä me oltu 10 vuotta yhdessä töissä, niin sitten se sanoi, että niin sä olit Lauri vähän semmoinen niin kuin kusipäinen pikkukukko, kun sä tulit tänne töihin. Ja mä olin silleen, sitten mietin silleen, että pitäisikö mun loukkaantua ja silleen, että no ei, erittäin hyvin sanottu siinä. Että niinhän mä vähän taisin ollakin. Jaa. Joku 24-vuotias vastavalmistunut opettaja ja kustannussopimus takataskussa. Niin mutta joo, kyllä mä yritän luoda sen, kyllä mä tietenkin aina katon, että ketä siinä porukassa on ja ympärillä on, vaikka opettajahuoneessakin on aika iso diversiteetti siitä, minkälaista porukkaa siellä on. Ja aina ei voi tietää niin kuin mitä sanoo ja näin, mutta kyllä mä yritän huolehtia sen, että me ollaan siinä samalla ikään kuin platformilla ja alustalla siinä, että minä olen tässä hupiukkoluuseri ja minä voin sanoa tällaisen jutun nyt tässä turvallisessa yhteisössä ja bla bla bla. Kyllä. Pidetään ihan pieni tauko, niin käy hiljentämässä tuon kuvan. No niin, tehdään silleen, jep.
Se on hyvä välikevennys sille. Hei, mä käyn hiljentää ton koiran. Voitko sä kertoa mitään, että mitä sä tällä hetkellä työstät, vai onko se vielä ihan... No ei, se on mitenkään. Kyllä mä kuitenkin julkisen apurahankin sain tähän projektiin, niin se on niin kuin lehdissäkin kuuluteltu, että sarjakuvaromaania on työ alla. Mutta se on semmoinen, nyt kun jo mainitut homepäiväkirja ja eropäiväkirja oli tommosia autofiktiivisiä oma elämäkerrallisia teoksia, niin tuo uusi on nimeltään työnimi ainakin mies, joka pelkäsi. Joo. Alun perin mies, joka pelkäsi kuolemaa, mutta sitten se alkoi vähän laajenee siitä niin kuin muihinkin pelkoihin. Teen tuommoista, niin kuin, ehkä mennään, ei ole semmoista selkeää, samanlaista tässä hetkessä tapahtuvaa, kriittistä tapahtumaa niin kuin noissa edellisissä autofiktiivisissa romaaneissa, vaan siinä mennään vähän mun niin kuin lapsuuden juttuihin ja nuoruuden juttuihin ja katellaan vähän niin kuin eteenpäin ja siinä välillä myöskin vähän niin kuin mennään. Ei nyt ehkä fantasiamaailmaan, mutta siinä on mielikuvituksen taso on vielä enemmänkin. Että se on vielä vähän hajalla oleva pakka, mutta on mulla siitä semmoinen 100 sivua suunnilleen valmista. Se on itse asiassa valmiita värityksessä olevia sivuja on noin 100, että mä oon ehkä noin 40 värittänyt niistä nyt, koska mun edelliset romaanit on ollut mustavalkoisia ja nyt mietin, että miksi helvetissä aloin tekemään värillistä, mutta se oli se idea, että se on välillä, ne on niinku akvarelleilla ja muilla maaleilla maalattu ja sitten tavallaan edelleen teen mustekynällä ne ruudut ja tekstit ja hahmot ja sitten mä joko digitaalisesti väritän ne tai sitten konkreettisilla väreillä. Ne aikatasot ja muut on vähän eri värisiä. Et siinä on itse asiassa yhtä iso homma, että mä saatan tehdä hyvän työpäivän aikana 4, 5, jopa 6 sivua sarjakuvaa, jos mulla on niinku apuraha päällä ja mulla on 8-tuntinen työpäivä, mutta sitten mä väritän 1 tai 2 sivua samassa ajassa. Että se on itse asiassa niin tuskallisen hidasta tuo, että mulla on vähän semmoinen epätoivohetki tässä, että miten mä saan joudutettua sitä sen kautta. Kumpi oli ensin, homepäiväkirja vai eropäiväkirja? Homepäiväkirja oli eka. Joo. Ja sitä ennen mä tein jo 3 semmoista niin strippikokoelmaa VSOYlle silloin. Että mähän niin oikeastaan aloitin 2008, kun mä menin tuonne töihin. 2009 julkaistiin jo mun eka sarjakuvateos. Eli aika lailla samaan aikaan tuli. Se oli itse asiassa aika hauska, kun mä olin just valmistunut ja mä olin vielä kun mulla oli opiskelijakortti, niin mä olin vielä syömässä niin kuin tuolla yliopiston ruokalassa. Ja sitten mulle tulee sinne puhelu, niin se tulee niin kuin VSOYn kustannustoimittaja soittaa mulle sinne, että hei, että lähetit ihan hullun kovan käsikirjoituksen, että me halutaan julkaista tämä aivan ehdottomasti. Ja mä olin just niin kuin tyyliin saanut työpaikan pari päivää aikaisemmin. Joo. Että mulla lähti oikeastaan täysin samaan aikaan nämä niin kuin molemmat urat lähti siinä niin kuin liikkeelle. Ja mä oon oikeastaan koko tämän 17 vuotta mä oon niin kuin työstänyt päällekkäin jatkuvasti jotakin sarjakuvateosta ja ollut töissä, vuorotellut, tehnyt niitä rinnakkain, välillä toista. Saako kysyä, lähtikö laukalle, kun kävi noin älytön munkki? Niin, no lähti, todellakin lähti. Siis mä muistan, kun mä perustin heti sitten toiminimen, joka mulla edelleenkin on, jonka kautta mä tavallaan niin kuin ohjaan sitten ne aika säälittävät sarjakuvatulot sitten sen kautta. Mä menin niin kuin tuonne TE-toimistoon avaa sitä niin kuin ikään kuin firmaa ja sitten ne kysyi jotain niin kuin arvioita tuloista. Ja. Niin mä olin sille, että no mulla on tulossa sarjakuvaromaani ensi vuonna, että olisiko 20, 30, 40 tonnia varmaan voisi ajatella, että sieltä vittu mä en ole vieläkään 17 vuodessa tienannut niin kuin kirjanmyynneillä niin kuin semmoisia summia. Oh. Mutta toki sitten apurahathan ne on taiteilijoilla, varsinkin Suomi on niin pieni kielialue, kirjallisuuskin on aika pientä bisnestä Suomessa kuitenkin. Saati sitten runous tai esseismi ja sarjakuvataide on vielä siellä niin kuin marginaalissa. Ja sitten vielä, koska mä en tee mihinkään lehtiin tai mihinkään muualle semmoista niin kuin strippikokoelmaa tai jotain niin kuin tämmöistä ikään kuin semmoista sarjakuvaa. Monesti, että ai mitä sä teet, mitä sarjakuvaa, mikä sun hahmo on? No ei mulla ole mitään hahmoa, että mä teen vaan kirjoja. Joo. Niin sekin on sitten tavallaan aika marginaalissa siinä silleen. Kirjat on saanut hyvin huomiota ja hyviä kritiikkejä ja sarjakuva Finlandia ehdokkuuksia on 2, niin ei siltikään kukaan tavallaan tietäjät vaan tietää sarjakuvataiteilijat tai runoilijat tai jotakin. Ketuttaako se? Aluksi joo. Kyllä mulla edelleenkin, kun mä nyt työstän uutta sarjakuvaromaania, niin on mulla edelleenkin semmoinen ajatus siinä, että tämä voisi olla kiinnostava. Ja kyllä mä aina ajattelen sitä yleisöä, että en mä niinku tee vaan itselle mitään nykyään. En mä anna sen rajoittaa sitä luomisprosessia tai muutakaan, mutta kyllä mä kuitenkin ajattelen tekeväni semmoista sarjakuvaa, joka voisi kiinnostaa ja
myöskin semmoista, joka voisi ylittää jotakin rajoja. Että semmoinen ihminen, jonka mielestä sarjakuvat on niin kuin lapsille tai nuorille, niin ne vois silti aikuiset ihmiset vois kiinnostua niistä samalla lailla kuin kaunokirjallisuudesta. Kyllä se on mulla niin kuin tavoite, mutta ei se mua ehkä enää niin ärsytä, koska on ehkä realismi tullut siinä. 2 Finlandia ehokkuutta on jo aivan älytön saavutus. Jep, joo, ja sekin on aina tuntunut silleen, ja jälkeenpäin sekin on vaan silleen, no, en voittanut taaskaan. Ja mähän päässyt siis Suomen Trivial Pursuittiin. Onko mä kertonut tätä? Suomen Trivial Pursuit uudessa painoksessa on kysymys, että kuka näistä ei ole ikinä voittanut sarjakuvaa Finlandia. Ja meikä on vittu oikea vastaus siihen. Että se on niinku hyvä, kova meritti tässä. Täytyy dropata tuohon väliin. Mä oon itse pohtinut paljon niin sitä, että kun mä teen itse musiikkia, varsinkin kun mä teen sitä yksin tai jos mä kirjoitan jotakin, niin mä oon ottanut semmoisen asenteen, että mä en ajattele itteni taiteilijana. Okay. Jos joku sanoo, että no, sä oot tommonen taiteilija, sä teet vaikka mitä tätä se on taidetta, niin mä otan sen kehuna vastaan. Joo. Mutta mä ajattelen, että jos mä myönnän sen itselleni, niin sit on helppo tehdä taiteellisia valintoja ja mennä sieltä, missä aita on matalin. Mä en halua laittaa sanoja sun suun, mutta tuo, mitä sä äsken sanoit siitä, että sä ajattelet yleisöä, kun sä teet, niin se jotenkin tuntuu siltä, että siinä on sitä samaa tarttumapintaa siinä ajattelussa. Joo, mutta kyllä mä kuitenkin ajattelen ihan silleen vaan jalat maassa ajatuksella sen sillä, että jos mä teen taidetta, niin sitten mä oon taiteilija. Niin. Samalla tavalla, että jos mä opetan, niin mä oon myös opettaja ja ei siinä sen kummempaa. Tavallaan, että se on ikään kuin ammattinimike, miten mä sen ajattelen. Niin, no sulla on se firma. Niin kyllä. Joo, mutta ja kyllä mä myöskin ajattelen, että mitä tahansa mä teen, niin kyllä mä ajattelen, että siinä pitää olla semmoinen tietty taiteilijan laatu myöskin sitten siinä. Mutta toisaalta sitten, kun on marginaali hommissa, eli sarjakuva tai taiteen alalla, niin myöskin se paine on ehkä vähän sitten jäänyt silleen taka-alalle. Enemmänkin mä kamppailen sen ajan riittävyyden kanssa, että mä saan jostakin aikaa tehdä sitä, mitä mä haluaisin. Sä oot opettaja, sä oot sarjakuvataiteilija, sä oot isä ja puoliso. Onko väärin sanottu, että sä oot indie-sarjakuvataiteilija? Joo, varmaankin, joo. Niin kyllä. Ei ole väärin sanottu. Ei, ja se kuulostaa ihan kohteliaisuudelta, koska lempimusiikkigenrenekin ovat indie rap, indie folk, indie pop, niin siinä on aina se indie etuliite monesti. Niin kyllä mä otan semmoista niin kuin vähän auteur-tyyppistä, että mä haluan tehdä kaiken itse ihan niin kuin kokonaan alusta loppuun. Mä myöskin haluan nähdä, että se näkyy semmoinen tietty rosoisuus siinä, ja kun mä väritän digitaalisesti tai vesiväreillä, että mä en edes pyri tekemään niin kuin hinkkaamaan joka ikistä viivaa, vaan se saa näkyä se värin leviäminen ja muut, että siinä näkyy, että se on niin kuin, se ei ole tekoälyn tekemää tai että siinä näkyy niin kuin mun luomisen jälki. Joo. Ja Miki Liukkanen joskus sanoi, se on siis mun veljen hyvä ystävä oli, niin hän sanoi, että kirjoittaminen on sille vähän niin kuin, että jos maalaisi jotakin isoa taulua ja söisi samalla ruisleipää, jos se ruisleivän palanen tippuu siihen, niin se voi jättää siihen maalaukseen. Että hän haluaa, että siellä on niitä ruisleivän murusia myös siinä ikään kuin teksti, että se ei tarvitse olla niin kuin täydellistä tietyllä tavalla. Ja. Varastin tämän ajatuksen itselleni myöskin sitten. Ja nyt sä syöt ruisleipää aina, kun sä... Kyllä, ja sitten sinne voi roiskua jotain. Joskus mulla oli kädessä haava, ja mulla tippui sarjakuva niin kuin originaalipaperille tippui sitten niin kuin veritippa. Ja mä sitten jätin sen siihen ja laitoin jonkun nuolen, että piirtäjän verta tai jotakin. Taiteilijan niin, verta. Kyllä, joo, just niin. Että niin mä en pyrikään semmoiseen, pyrin niin kuin tarinallisesti tietenkin täydelliseen lopputulokseen, mutta siinä saa näkyä se tekemisen prosessi kuitenkin. Mulla tuli niinku kirjat silleen, tuli eka 2009, 2010, 2012 tuli se eka trilogia tavallaan tuo strippikokoelmasetti. Sitten siinä tarvii vaan taas pienen hengähystauon. Mulla tuli 2015 tuli sitten se homepäiväkirja. Sitten mä tein heti putkeen lastenkirjan 2016. 2018 tein sitten seuraava Elias-sarjakuvaromaanin ja sitten 2019 tuli tuo eropäiväkirja, joka oli taas autofikti. Mä tein niinku ihan putkeen 2 tuommoista settiä.
Niin mä oikeastaan siinä 19 vuonna, en oikeastaan, niin kuin, ei voi sanoa, että uuvuin, mutta väsähdin siihen tekemiseen, jatkuvaan tekemisen prosessiin, ja mulle tuli sille, että mä en oikeastaan enää nauttinut siitä. Ja mä oon tässä vähitellen niin kuin yrittänyt kerätä itseäni, että mä alkaisin taas nauttimaan siitä tekemisestä. Ja no toki mä tein siinä sitten 2022-2023 semmoisen pienen omakustanne sarjakuvanovellin, jonka tein itse semmoiseen lehden muotoon. Ja se oli semmoinen vähän niin kuin kokeiluva, että voisiko tämä ilo jotenkin lähteä tämmöisestä omakustanteen kautta sitten, kun edellistä oli tullut kuitenkin niin kuin isoilta kustantamoilta. Tavallaan on nyt taas se tavoite, että mä haluan nauttia itse siitä, mä en halua antaa mitään hirveän tiukkoja aikamääreitä, ja mä myöskin olen miettinyt niitä syitä, miksi mä teen. Huomasin ajattelevani vaan siinä julkaisuputkessa, että tämä seuraava kirja on se iso kirja, että tällä mä saan sitä, mä saavutan sen ja sen. Ja mä ajattelin, että jotta mä voin sanoa itteeni kirjailijaksi tai sarjakuvataiteilijaksi, niin mulla täytyy olla näin ja näin monta julkaisua tietyssä vuosissa. Nyt tyypit edelleen sanoo mua sarjakuvataiteilijaksi, vaikka on mennyt 6 vuotta edellistä kirjasta. Jos joku edes muistaa jostakin syystä minua 20 vuoden päästä, niin ei sitä kiinnosta, onko mulla ollut 1, 2, 3, 4, 5 vai 10 vuoden julkaisutauko. Se on niin kuin epärelevantti asia ja ajatus edes, mitä mun pitäisi ajatella. Ei se mun taiteilijuus häviä siitä mihinkään, että mä en koko ajan niin kuin henkihieverissä tee jotakin. Mutta se oli varmaan vaihe, että se ruokki sitä sun drivea siinä hetkessä, että ei varmaan puhtaasti egosta tai maineesta. Ei tietenkään, mutta kyllä huomasin jossakin vaiheessa, että sitten mua kiinnosti hirveästi, kun kirja oli julkaistu, niin mä niinku oikein ootin niitä kritiikkejä ja ootin niitä haastattelupyyntöjä ja Tämäkin haastattelu on nyt vaan niinku semmoisen heroiinikutinan niin, niinku rapsuttamista. Pikkurapsuttelua. Joo, mutta mä nyt haluan tehdä yhden hienon näköisen, hienon tuntoisen taideesineen, joka julkaistaan kirjan muodossa, ja toivon, että se ei olisi mulle itselle enää niin kuin merkityksellistä. Mutta mä toivon, että se olisi ensi vuonna valmis julkaistavaksi, että se tulisi ensi vuoden aikana, ehkä niin kuin ensi syksynä. Itse asiassa nytkin tämä Oulun kulttuuripääkaupunkivuosi tullut ja miettinyt, että mitä nyt voisi tehdä niistä, vaan no en tee mitään. Että mä teen nyt tuota ja mä keskityn siihen ja se ei ole mikään megalomaaninen juttu. Ja kun mulla on ollut kaikkia noita tapahtumaan järjestäjän juttuja, festarin järjestämisiä ja kirjallisuustapahtumien järjestäjä ja muuta, mutta mun ei tarvitse nyt keskittyä niihin. Mutta meillä on semmoinen uusi konsepti, semmoinen herää runoon konsepti ton runoilija Jere Vartiaisen ja meidän kirjailijaseuran työryhmän kanssa, jota me ollaan nyt tehty 2 kappaletta, joka on sillain hauska juttu, että siellä on meillä 3 runoilijaa ja se tapahtuu aamulla. Eli se on niin kuin aamutapahtuma, kello 11 aina alkaa. 11-12 3 runoilijaa vetää oman semmoisen lavarunosetin. Sen jälkeen on pikkutauko ja open mic, yleisö saa tulla heittää omia runosettejä sinne. Et se on vähän tämmöinen kuin poetry slam kautta runokeikka, mutta se tapahtuukin aamupäivällä. Ja se on ollut ihan täynnä nyt meillä se kirjallisuuden talo, ja meidän pitää ehkä miettiä jotakin isompia tiloja siihen. Että se on ehkä semmoinen hauska, mutta en olisi siinä egoistista syistä, koska en ole runoilija enkä ole esiintymässä. Mä oon hostannut sitä iltaa Jereen kanssa, ja nyt on ollut Rauanjoen Katri kanssa ollut sitten hostaamassa sitä. Että miksei voisi vain juoda aamukahvin, mennä esiintyä ja sitten siitä lounaalle. Kyllä. Tai dokaamaan, jos haluaa lähteä sitten. Huippukonsepti. Niin, mutta se on hauska tommonen. Että ehkä se, jos joku niin kuin runot ja kulttuuri kiinnostaa, niin niitä kannattaa käydä katselemassa sitten. Mulla on ollut tässä lopussa tämmöinen pistokoeosio. Me nyt puhuttiin paljon taiteesta ja luovuudesta. Se ei haittaa ollenkaan. Se on tosi hyvä, että se tuo vaihtelua tähän ohjelmarytmiin ja voi kokeilla erilaisia asioita. Mutta ne on 3 kyllä ei kysymystä, jotka mä kysyn kaikilta vierailta tässä sarjaa alussa. Saat perustella, jos haluat, no mutta niin, ei hyvä. tarvi. Yes. Saako oppilaalla olla lakki päässä sisällä? Meidän koululla ei saa olla, mua ei henkilökohtaisesti kiinnosta yhtään, jos jollakin olisi lakki päässä. Mä oon itse intohimoinen lippalakkien ja Jacques Cousteau-henkisten pipojen käyttäjä. Käytän niitä kaikkialla paitsi töissä. Eli oikea vastaus on, että ihan sama. Pitäisikö kaunokirjoitus palauttaa kouluun? No itsehän siis teen kaikki sarjakuvat käsin tekstaamalla ja huomaan, että koska mä en tarvitse missään muualla enää kaunokirjoitusta kautta tekstaamista muuta kuin siinä sarjakuvassa. Et se on kyllä tärkeä taito, joka meidän mielestä pitäisi ehdottomasti olla jotenkin mukana jossakin asioissa.
onko se kaunokirjoitusta, onko se käsiin kirjoittamista yleisestikin, onko se niin kuin siistin käsialan harjoittelemista, niin pitäisi olla ehdottomasti. Mutta ei ole ehkä silleen mulle väliä, että onko se jotakin tiettyä, onko se kaunokirjoitusta tai muuta. Mutta mun mielestä se kuuluu yleissivistykseen osata kirjoittaa kauniisti kynällä paperille. Pitäisikö koulupäivän alkaa myöhemmin? Minä haluan mennä aamulla töihin ja minä haluan päästä varhain töistä, eli ei pitäisi alkaa. Ja joskus on todella tunkkasta mennä aamulla 8:30 töihin talvella ja mä ymmärrän, että se väsyttää. Mutta toisaalta myöskin työelämässä pitää mennä aikaisin töihin. Itsekin haluaisin valvoa aamuyöhön, mutta en voi sitä tehdä, joten sanon, että ei pitäisi alkaa myöhemmin. Tehdään elämästä vähän vaikeaa. Kirjoitetaan käsiin ja mennään aamulla aikaisin kouluun. Joo, luovuuden tuskaa. Jep. Kiitos Lauri Ahtinen. Kiitos paljon. Kiitos.